Keskiviikko kahdeksas päivä joulukuuta. Päivän hartautta on pitämässä Keijo Rainerma. Ja luen päivän tunnussanakohdan, joka on osoitettu tälle joulukuun kahdeksannelle päivälle. Varokaa siis, veljet, ettei kukaan teistä ole sydämessään paha ja epäuskoinen. Ja näin luovu elävästä Jumalasta. Rohkaiskaa toinen toistanne joka päivä. Muistatko ensimmäisen käskyn? Minä olen Herra sinun Jumalasi. Sinulla ei saa olla muita Jumalia. Oikeastaan tämä ensimmäinen käsky ratkaisee elämämme ja iäisyytemme. Päivän tunnussana sanoi varokaa, ettei kukaan teistä ole sydämessään paha ja epäuskoinen ja näin luovu elävästä Jumalasta. Oikeastaan epäusko on ainoa synti, joka kadottaa ihmisen. Kristus kolkatalla sovitti meidät Jumalan kanssa ja maksoi synti velkamme. Synnit kaikki on anteeksi siellä, missä tähän sovintoon suostutaan. Ainoa, mikä meitä estää Suostumasta tähän sovintoon on epäusko. Epäusko tarjoaa meille toisenlaisia vaihtoehtoja elämässä. Siksi rukoilemme, että saisimme uskolahjan. Emme halua luopua elävästä Jumalasta. Ihmisellä on aina joku Jumala. Ellei Jumalasi ole raamatun kaikkivaltios, armollinen Jumala Jeesuksen isä, sinulla on joku epäjumala. Me otamme mielellämme vastaan Jumalan lahjat. Olemmekin saaneet niitä elämäämme varsin runsaasti. Helposti käy niin, että me kiinnymme lahjaan, jopa niin, että unohdamme lahjan antajan. Silloin tapahtuu, että tuosta lahjasta tuleekin epäjumala. Me otamme kiitollisina vastaan Jumalan lahjoja, ja pyydämme niitä elämäämme ja läheistemme ja toistemme elämään. Olemme niitä rukoilleet kansakuntamme elämään ja jopa sinne asti, missä on elämä paljon vaatimattomampaa kuin meillä täällä. Mutta olemmeko muistaneet lahjan antajan? Olemmeko kiittäneet? ei kai sydämemme ole kiinnittynyt lahjaan enemmän kuin lahjan antajaan. Emme halua luopua elävästä Jumalasta. Varomme, ettei lahjoista tule epäjumalia. Olkoon päiväsi siunat.